tarvittaessa sitten esiin. Ja tänään meillä on esitykset tulossa tämän kaltaisista aiheista. Ensin kuullaan kokonaisarkkitehtuurin teemaryhmän tilannekatsauksesta. Juuso Vanhonen Helsingin kaupungilta kertoo siitä. Sen jälkeen alueiden käytön tietomalleista ja ryhtijärjestelmästä. Sitä esittelee Seija Lonka Suomen ympäristökeskuksesta. Tämän jälkeen Ilpo Tammi Upikusta kertoo kaavaselostuksen ja osallistumisen arviointisuunnitelman tietomalleista. Yleisen alueen suunnitelman tietomallista kertoo Annina Kukkola Sitovisesta ja lopuksi vielä Katri Seppälä Sanastokeskuksesta esittelee liikenneinfrastruktuurin sanastotyötä. Mutta tämän pitemmittä alustuksitta niin mennään sitten suoraan asiaan, eli Juuso Vanhonen Helsingin kaupungilta. Ole hyvä ja kokonaisarkkitehtuuri teemaryhmän tilannekatsaus. Vai tarvitaanko me esitykseen vielä pieni hetki, että saadaan se mukaan. Pieni hetki vielä, niin saadaan täällä esitykset jakoon. No niin, eli kokonaisarkkitehtuurin teemaryhmän tilannekatsausta tulee seuraavaksi ja nyt saadaan varmasti kuvakin jakoon sitten. No niin. Hei kaikille. Niin, hei kaikille. Tekniikka on mahtavaa. Tosiaan, minä olen Vanosen Juuso Helsingin kaupungilta ja toimin tällä hetkellä kokonaisarkkitehtuuriteemaryhmän puheenjohtajana. Ja niin kuin Anssi tuossa äsken alusti, niin kerron tässä lyhyen katsauksen siitä, että mikä kokonaisarkkitehtuuriteemaryhmä on ja mitä meillä tällä hetkellä on siellä tekeillä, mitä on tehty ja mitä on tulossa. Ensin ajattelin sanoa ihan pari sanaa siitä, että mitä on kokonaisarkkitehtuuri, mitä se termi tarkoittaa. Ehkä voisi lähteä sitä kautta ajattelemaan, että tämmöisen niin kuin tietojärjestelmän kehittämisen kannalta. Eli silloin kun me tehdään niin kuin monimutkaisia tietojärjestelmiä, niin sen koko järjestelmän yhteentoimivuuden varmistamiseksi tarvitaan yleensä jonkinlaista kokonaisarkkitehtuuria. Täytyy miettiä, että miten erilaiset järjestelmän palaset toimivat yhteen. No sitten kun tämmöistä työtä on tehty aikoinaan, niin on huomattu, että se ei välttämättä riitä, että se järjestelmä itsessään toimii, vaan sitten täytyy myös varmistaa, että se järjestelmä palvelee tarkoitustaan siinä organisaatiossa, missä se on. Ja silloin tähän yleensä liittyy sitten sellaiset asiat kuin, ainakin ihmiset. Ja miten ihmiset toimivat, miten ihmiset käyttävät sitä järjestelmää, miten he toimivat, minkälaisia prosesseja siellä organisaatiossa on, miten se tieto liikkuu siellä organisaation sisällä. Ja vasta silloin voidaan tietää, että miten ne järjestelmät sitten sitä organisaatiota palvelee. Ja tämän takia on sitten lähtenyt ehkä kehittymään tämmöinen kokonaisarkkitehtuuriajattelu, jossa ei ajatella sitä digitalisaatiota pelkästään järjestelmien näkökulmasta, vaan ajatellaan sitä ihmisten toiminnasta, eli esimerkiksi prosessien, palveluiden ja toimijoiden näkökulmasta, sitten erilaisten tietovarantojen kannalta, tiedon liikkuvuuden kannalta ja sitten tietysti järjestelmien ja teknologian kannalta. Eli pyritään kuvaamaan, muuten kysymys tulee, että linjoille ei kuulu.
Varmistetaan, että kaikki toimii. No hieno juttu. Hyvä. Silloin kokonaisarkkitehtuuri lähtee siitä, että pyritään kuvaamaan organisaatiota tai kokonaisarkkitehtuurin kohdealuetta kokonaisuutena, jolloin varmistetaan myös, että se semmoinen digitalisaatio, mitä sitten tehdään, niin on oikeasti merkityksellistä ja auttaa sitä kokonaisuutta kehittymään. No, mainitsin tuossa sanan kohdealue. Nyt jos mietitään rakennetun ympäristön yhteentoimivuustyötä ja meidän teemaryhmää, niin mikä se kohdealue tässä on? Ja sehän on valtavan laaja. Tässä on kuva meidän jo kauan aikaa sitten tehdyn Antti Aution tekemän tämmöisen niin kuin kuvaus rakennetun ympäristön prosessialueista, mitä kaikkea siellä on. Ja käytännössä, jos puhutaan niin kuin rakennetun ympäristön kokonaisarkkitehtuurin kehittämisestä, niin silloin puhutaan kaikesta tästä. Maankäytön suunnittelusta, rakennuttamisesta ja rakentamisesta, teknistaloudellisesta, juridisesta hallinnasta, omaisuuden operatiivisesta hallinnasta, rakentamisen ohjauksesta ja niin edespäin. Eli kokonaisuus on todella laaja. No siitä nyt sitten päästään vähitellen siihen, että mikä se meidän teemaryhmän, kokonaisarkkitehtuurin teemaryhmän tarkoitus on ja mitä me teemme ja miten me voimme tässä asiassa auttaa. Tässä näkyy meidän annettu tehtävä. Kokonaisarkkitehtuuriryhmän tarkoituksena on kuvata ja yhteensovittaa keskeisiä prosesseja ja tietovirtoja osana julkisen hallinnon kokonaisarkkitehtuuria rakennetun ympäristön kansallisella tasolla. Eli tavoitteena tosiaan on kuvata niin kuin kansallisella tasolla koko tätä rakennetun ympäristön kokonaisarkkitehtuuria, johon tosiaan kuuluu ne toimijat, prosessit, tietovirrat, tietovarannot. Ja koska tämä toimintakenttä on tosiaan niin laaja, niin teemaryhmä rajaa toimintaansa sillä tavalla, että me emme mene kauhean syvälle siinä. Meidän tarkoitus ei ole kuvata yksittäisen viraston tai kunnan tai yrityksen sisäistä kokonaisarkkitehtuuria, vaan enemmänkin rakentaa semmoista kokonaiskuvaa koko kansallisen rakennetun ympäristön toiminnasta. Semmoista käytännön tekemistä, mitä tehdään, niin tehdään ihan tätä kokonaisarkkitehtuurin kuvaamista omin voimin ja konsulttien avulla. Meillä on teemaryhmän kokouksissa tämmöisten keskeisten kokonaisarkkitehtuuriin liittyvien hankkeiden esittelyjä, ja sitten paljon käydään niin kuin aiheesta keskusteluja, kehittämisajatuksia ja erilaisia työpajoja. No sitten tässä joitain asioita, mitä ollaan tehty, ja sitten sen jälkeen, mitä on tarkoitus tehdä jatkossa. Vuonna 2022-2023 tehtiin tämmöinen rakennetun ympäristön prosessikartta, eli tunnistettiin sieltä niin kuin keskeiset prosessit, mitä rakennetun ympäristöön kohdistuu, ja sitten tehtiin tämmöiset prosessien kuvausmatriisit. Vuonna 2023-2024 sitten tätä työtä jatkettiin ja kuvat tunnistettiin semmoisia, niin kuin mitä siellä on kehittämisaihioita, haasteita, ja sitten tehtiin tästä mallinnustyö semmoiseen niin kuin arkkitehtuurin rakenteelliseen muotoon. No sitten me ollaan vuonna 2024 keväästä aloitettu tämmöiset, haluttiin myös tämmöisiä niin kuin konkreettisia esityksiä kokonaisarkkitehtuurin kehittämisestä, ja meillä on nykyään kuukausittain aina joku hanke tulee sitten esittelemään jotain niin kuin kokonaisarkkitehtuuriin liittyvää työtä. Tässä on tämmöisiä mainintoja niistä. No sitten mitä jatkossa ja seuraavana vuonna? Tätä arkkitehtuurin kuvausta ja selvityksiä tullaan jatkamaan. Meillä on siis tehty tämä niin kuin prosessien kuvaus ja matriisi, ja tarkoitus olisi siitä jatkaa enemmän tämmöisiin niin kuin tietovirtakuvauksiin prosessialueittain ja miettiä, että miten nämä prosessit voidaan parhaiten kytkeä sitten tähän niin kuin muuhun arkkitehtuurityöhön, mitä on tehty.
Hankkeiden esittelyt jatkuu ja tarkoitus on myös kytkeä niitä kokonaisarkkitehtuurin mukaisesti meidän prosessikarttaan. Ja sitten ehkä semmoisena uutena avauksena niin ollaan mietitty, että lähdettäisiin vähän enemmän keskittymään myös tämmöiseen niin kuin arkkitehtuurin tavoitetilaan, tunnistamaan semmoisia haasteita, mitä meillä on ja miten asioita voisi kehittää eteenpäin. No sitten ehkä jos joku miettii nyt sitä, että mitä hyötyä minulle tästä on, niin ensimmäinen asia on, että kannattaa käydä tuolla meidän yhteentoimivuustyön sivustolla. Sieltä löytyy teemaryhmän omat sivustot ja sieltä löytyy meidän kaikki aineistot, prosessien kuvausmatriisit ja muut kokonaisarkkitehtuurikuvaukset. Ja niitä voi hyödyntää omassa organisaatiossaan esimerkiksi kokonaisarkkitehtuurityön pohjana. Ja sitten toinen vaihtoehto, mitä tietysti suosittelen kaikille, että tulee toimintaan mukaan. Kokoonnumme kerran kuukaudessa tiistai-aamuisin. Tulkaa keskustelemaan kokonaisarkkitehtuurista, sen kehittämisestä. Tulkaa mukaan kuvaamaan kokonaisarkkitehtuuria ja tuomaan se oma asiantuntemus sinne ja sitten tosiaan kuulemaan sitä, että mitä muuta tämän aiheen piirissä tehdään. Kiitoksia. Hyvä, kiitos. Kiitos Juuso. Ja jos tulet tänne mun viereen hetkeksi, niin jatketaan tästä aiheesta vielä muutama minuutti. Kerroit nyt tästä kokonaisarkkitehtuurin teemaryhmästä tarkemmin, että jos jollakin heräsi kiinnostus tähän työtä kohtaan, niin miten siihen pääsisi käytännössä sitten mukaan osallistumaan? Siis tosiaan niin kuin sanoin, että kerran kuukaudessa tiistaisin kokoonnumme ja luulen, että ihan jos sinne menee yhteentoimivuussivustolle, niin sieltä löytyy yhteystiedot, miten pääsee mukaan. Minunkin voi olla yhteydessä, mutta ympäristöministeriön kautta pääsee ainakin mukaan näin. Yhteentoimivuus.ym@gov.fi on tämä osoite, jos voi laittaa viestiä. Kenelle tämä on tarkalleen ottaen tarkoitettu tämä teemaryhmä? Tarkoitettu oikeastaan kaikille niin kuin rakennetun ympäristön toimijoille, ja varsinkin sellaisille, jotka on kiinnostunut niin kuin kehittämään sitä joko niin kuin meidän yhteistä hyvää tässä, tai sitten sitä ihan oman organisaation toimintaa. Ja ehkä sitä korostaisin, että sekä niin kuin toivotaan, että sekä niin kuin julkisen puolen toimijoita, että sitten yksityisiä saataisiin tähän mukaan, että oltaisiin vähän niin kuin linkkinä myös näiden kahden puolen välillä tässä. Aivan. Mitä hyötyä tästä sitten on näille rakennetun ympäristön toimijoille, vaikka niille yksityisille yrityksille tai julkishallinnon organisaatioille? Miksi kannattaa olla mukana? No, jotain tuossa sanoinkin. Tietysti kohtaa yksi asia, että niin jos ajattelee niin kuin yksittäistä toimijaa, niin kohtaa tietysti semmoisia niin kuin muita samanhenkisiä, pääsee keskustelemaan vähän tavallaan sen oman laatikon ulkopuolella tämmöisistä yhteisistä kehittämisasioista, saa vähän niin kuin tietoa siitä, että mitä täällä tapahtuu, ja sitten kyllä mä sanoisin, että tässä pääsee myös niin kuin vaikuttamaan ja tuomaan esille niitä niin kuin asioita, että mikä tässä ja varsinkin kun tähän liittyy asiantuntijana, niin me uskotaan, että niillä ihmisillä on tavallaan kokemusta siitä omasta näkökulmasta rakennetun ympäristön toimialalla siitä, että mitä meidän pitäisi kehittää ja miten viedä tätä asiaa eteenpäin. Niin semmoisia asioita pääsee tuomaan esiin. Aivan. No mites, kun kohta vuosi vaihtuu, niin minkälaisia asioita ensi vuonna on sitten luvassa täällä teemaryhmässä? Joo, hyvä kysymys. Jotain siitä toinkin esiin. Siis kyllä meillä niin kuin toiminta jatkuu, että meillä on tarkoitus tuoda uusia hanke-esittelyjä sinne ja sitten tosiaan niin kuin noiden prosessikarttojen perusteella meillä lähtee tämmöinen uusi niin kuin kuvaamisen vaihe. Eli tavallaan nyt on myös sillä mielessä ihan voi olla hauska kohta liittyä tähän, että tavallaan pääsee niin kuin uuden tavallaan tämmöisen niin kuin arkkitehtuurityön vaiheen alusta mukaan. Kyllä. No sä puhuit äsken esityksessä arkkitehtuurin tavoitetilasta ja linjauksista, niin mitä nämä
tarkoittaa oikein? Joo, tämä on yksi mieliaiheeni. Mehän ollaan siis aika paljon kokonaisarkkitehtuurityössä tehty tämmöistä niin kuin lähinnä, että kuvattu sitä, että mikä se tilanne tällä hetkellä on, minkä tyyppisiä prosesseja on, minkä tyyppisiä toimijoita meillä on. Mutta sitten kokonaisarkkitehtuurityönhän niin kuin parhaimmillaan olisi myös tämmöistä niin kuin sen tavoitetilan niin kuin kehittämisen niin kuin miettimistä, että mihin suuntaan meidän olisi hyvä mennä. Ja tätä mun mielestä meillä ei ole tietysti niin kuin kokonaisarkkitehtuuritoimijat on hajautettu, että meillä ei ole semmoista niin kuin valtaa tehdä tässä niin kuin semmoisia päätöksiä, mutta mun mielestä meidän kannattaisi kuitenkin niin kuin käyttää tätä teemaryhmää myös hyödyksi siihen, että me mietittäisiin, että mihin suuntaan me halutaan tässä mennä. Ja yksi tapa tähän on tehdä tämmöisiä niin kuin kirjoittaa ylös tämmöisiä niin kuin linjaustyyppisiä ehdotuksia. Esimerkiksi nyt jos oikeasta elämästä otetaan vaikka, että meillä voisi olla vaikka linjaus, että jatkossa kaikki alueiden käytön tiedot menevät kansalliseen yhteiseen niin kuin järjestelmään, joka itse asiassa meillä sitten niin kuin laissa onkin. Mitäs jos nämä ajatusleikkinä, jos nämä kaikki tavoitetilat ja linjaukset kokonaisarkkitehtuurin suhteen toteutuisi, niin minkälainen vaikutus sillä olisi rakennetun ympäristön tiedonhallintaan? No, tietysti kokonaisuus on niin kuin tosi iso, mutta että kyllähän siis ja semmoista niin kuin mikä visio olisi koko niin kuin rakennetun ympäristön alalla, niin sitä on niin kuin vaikea tavallaan koko kansallisella tasolla. Voi olla niin kuin vaikea yhtenä asiana miettiä, mutta kyllä mä jotenkin niin kuin näen yhtenä sen, että meillä olisi niin kuin semmoinen niin kuin selkeys siitä, että mitkä meidän toimijat on, mitkä niiden vastuut on, miten se tieto virtaa tässä meidän niin kuin ekosysteemissä niiden välillä. Ja sitten tavallaan siitä niin kuin me saadaan tuottavuushyötyjä sitten tähän niin kuin yhteiskunnan tekemiseen. Eli jos tähän työhön kiinnostaa lähteä mukaan, niin se oli yhteentoimivuus.ym@k.fi. Kyllä. Yes. Kiitos Juuso tästä keskustelusta ja esittelystä. Kiitos Anssi. Siirrytään me sitten eteenpäin, ja tuossa äsken sivuttiinkin tätä, että kun alueiden käytön tietoja kootaan kansallisen tietojärjestelmään, niin kuullaan siitä lyhyesti nyt sitten tarkemmin. Eli Seija Lonka Suomen ympäristökeskuksesta, tervetuloa, ja aiheena on alueiden käytön tietomallit ja ryhtijärjestelmä. Ole hyvä, Seija. Katsotaan, vaihtuuko dia. Pieni hetki, niin saadaan tekniikka taas toimimaan. No niin, nyt näkyy ilmeisesti kuva ja kuuluu ääni. Hei vaan kaikille, tosiaan Seija Lonka Suomen ympäristökeskuksesta ja alueiden käytön tietovarantojen projektipäällikkönä siellä. Ajattelin kertoa vähän, mitä alueiden käytön tietomalleja meillä on tässä tehty. Isoimpana varmasti kaavatietomalli, joka saatiin vahvistettua tuossa keväällä, helmikuun loppupuolella. Ja tähän löytyy tuo tietomalli tuolta yhteentoimivuusalustalta. Ja sen lisäksi, koska tämä on hyvin liittyy tähän ryhtijärjestelmään, niin siitä on kaavatietomallin tietomääritykset ja kuvaukset löytyy sitten tuolta ryhtisyke.fi-osoitteesta. Samoin sitovan tonttijaon tietomalli, jota on tehty pitkään, niin saatiin vahvistettua tässä ihan muutama viikko takaperin. Löytyy myöskin tuolta Y-alustalta, ja siitä on myöskin nämä sitovan tonttijaon tietomääritykset, kuvaukset. Sen lisäksi vielä näistä on nämä elinkaari- ja laatusäännöt, löytyy tuolta ryhtisyke.fi-sivustolta. Sen lisäksi meillä on ollut alueiden käytön rajoitusten tietomalli, jota ollaan tehty, joka on vielä tällä hetkellä luonnostilassa, mutta järjestelmän kannalta niin
ollaan se jo saatu sen verran valmiiksi, että pystyy jo testaamaan ja tallentamaan myöskin näitä. Näihin kaikkiin tietomalleihin niin sit Ryhdin näkökulmasta niin liittyy myöskin rajapintakuvaukset, jotka löytyy pääsee tuolta meidän GitHubin kautta katsomaan tarkemmin, että minkälaisia rajapintoja ollaan näihin tietomalleihin liittyen tehty ja siihen tiedon liikkuvuuteen. Usein ehkä unohtuu, mutta me tehdään näitä tietomalleja yleensä 3 tasolla. Me tehdään käsitemallia, loogista tietomallia ja fyysistä tietomallia. Usein esimerkiksi kaavoittajille niin riittää tuo käsitemalli, että ymmärtää, mitä aiheita tämä tietty tietomalli on syönyt. Y-alustalta löytyy nämä loogiset tietomallit, missä päästään sitten jo vähän tarkemmalle katsomaan näitä tietoluokkien suhteita ja attribuuttitasolla sitä. Ja sen lisäksi meillä on tosiaan nämä fyysiset tietomallit, jossa tuossa on nyt tuommoinen Jiison sanoma esimerkkinä siitä. Eli ne löytyy ne meidän esimerkiksi nyt tässä, niin tämä rajapintakuvaukset löytyy tuolta GitHubin kautta. No tässä esimerkkinä tämä sitovan tonttijaon tietomalli, joka nyt viimeisenä hyväksyttiin, ja sen käsitemalli ollaan tosiaan pilkottu hiukan samaan tapaan kaikki nämä kaikki 3 tietomallia on niin kuin rakenteeltaan hyvin samanlaisia, että siellä on se asia ja siihen liittyvä päätös, ja sitten päätös pitää sisällään sen itse pihvin, eli tässä tapauksessa tämän sitovan tonttijaon. Ja sen lisäksi tärkeänä asiana meillä on se, että milloin tämä kyseinen asia on aina voimassa, jotta saadaan sitten ajantasainen tieto pidettyä yllä. Tässä alueidenkäyttörajoitus, sen tietomallin käsitemalli, jossa niin kuin näkyy, niin hyvin samanlainen rakenne on, eli siellä on se itse asia, siihen liittyvä päätös, ja päätökseen sitten liittyy se, mitä on päätetty, eli mikä on alueidenkäyttörajoituksen sijainti, eli rajaus, ja mitä se koskee ja milloin se on voimassa. Näihin kaikkiin tietomalleihin niin meillä tehdään paljon sen koneluettavuuden osalta, niin tehdään erinäköisiä koodistoja. Tässä esimerkkinä mikrofonin vaihto. No niin, nyt varmaan kuuluu paremmin. Tosiaan kaikkiin näihin tietomalleihin niin liittyy tietomallikohtaisia koodistoja, jotka löytyy myöskin kaikki tuolta yhteentoimivuusalustalta, mutta myöskin parhaamme mukaan ollaan pyritty siihen, että eri tietomalleissa pystyttäisiin hyödyntämään jo tehtyjä koodistoja. Tässä näkyy nyt 4 koodistoa, jotka on tässä alueidenkäytön rajoitusten tietomallissa hyödynnetty. Eli tästä esimerkkinä nyt näkyy tuo alueidenkäyttörajoituksen laji, eli mitä se alueidenkäyttörajoitusten tietomalli käytännössä tarkoittaa. Eli siellä näkyy, että on rakennuskieltoa ja toimenpiderajoitusta ja suunnittelutarvealuetta. Tämä tarkoittaa sitä, että kun kunnassa päätetään erillisellä päätöksellä jostain näistä, niin silloin se tieto tuodaan sitten sitä kautta Ryhtiin. Ja sen lisäksi tässä tosiaan on koodistoja siitä, että mikä elinkaaren tila on käytössä, onko voimassa rauennut, kumoutunut. Ja tosiaan vielä se, että käsittelytapahtumana se, että onko jatkettu tai onko kumottu kokonaan. No mitä sitten miten nämä tietomallit sitten tässä Ryhti-järjestelmässä tarkoittaa? Näiden avulla niin sit saadaan sieltä kunnasta koneluettavaa yhteentoimivaa tietoa. Ja tässä näkyy, että me otetaan tietoa vastaan joko rajapinnan kautta tai sitten näitä alueiden käytön tietoja, niin esimerkiksi kaavatietoja. Ja nyt tällä hetkellä myöskin rakennusjärjestyksiä niin voi tuoda käyttöliittymän kautta.
Tässä näkyy vielä myöskin, meillä on myöskin avoin palvelu, eli nyt kuka tahansa voi validoida kaavasuunnitelmaa meidän järjestelmässä. Se on ainoa tämmöinen, mihin ei tarvitse kirjautumista. Pääsee jo testaamaan sitä kaavasuunnitelman, eli sen kaavakartan, jos on tehnyt tuon kaavatietommallin mukaisesti, niin sitä. Ja sitten uutta tosiaan on, eli pystyy PDF-muotoisen rakennusjärjestyksen tallentamaan käyttöliittymän kautta. Sitten mitä palveluja tulevaisuudessa on, niin Ryhdin karttapalvelun viimeistelytyö on käynnissä. Ensimmäisenä aiheena on muun muassa meidän avoimeen aineistoon, niin ollaan tehty Etelä- ja Pohjois-Savosta kerätty voimassa olevia kaavoja muutamassa hankkeessa tässä, ja sieltä tulee yleis- ja asemakaavat sitten saadaan kartalle tuossa varmaan tammi-helmikuun aikana viimeistään. Eli silloin täältä pääsee katsomaan sitten klikkaamalla aluetta, niin saa avattua kaavakartan ja kaavamääräykset siihen. Tässä lyhykäisyydessä alueiden käytön tietomalleista ja tietovarannoista. Jos on kysyttävää, niin voi laittaa sähköpostia ja olla yhteydessä. Hyvä, kiitos. Kiitos Seijan. Jos tulet tänne hetkeksi tänne viereen, niin jatketaan tästä aiheesta tosiaan sunkin kanssa vielä muutama minuutin verran. No sä kerroit tästä tietomallimuotoista kaavasta, siis kaavatietommallista, sitovan tonttijan tietomallista, niin mitä sun mielestä, mitä hyötyä näistä tietomallimuotoisista määrityksistä on muuten kuin tämän ryhtijärjestelmän kannalta? Onko sitä muutenkin etuja? On sillä etuja siihen, että me saadaan yhteentoimivaa ja tietoa pystytään vertailemaan esimerkiksi, että mitä suunnitelmat on sitten niin kuin ehkä jollain tapaa saatu standardoitua samanlaiseksi. Eli tiedetään, että jos sama kaavamääräys, niin se tarkoittaa sitten suurin piirtein ehkä samaa. Nyt on aika kirjavaa ollut, että pyritään siihen, että tulevaisuudessa niin kaavamääräykset olisi niin kuin yhdenmukaisia. Aivan. Tässä kehitystyön aikana on tehty sidosryhmäyhteistyötä tämän erityisesti semanttisen yhteentuulen teemaryhmän ja siellä alueiden käytön alaryhmän parissa, niin kuinka merkittävää tämä on ollut tietojärjestelmäkehityksen kannalta tämä tämmöinen sidosryhmäyhteistyö? Kyllä mä näen, että se on erittäin hyvä. Sieltä on saatu todella hyvää palautetta ja kehitetty näitä tietomäärityksiä ja koodistoja, ja sitten myöskin ihan tietomalliin on tullut hyviä vinkkejä. Et meillä on kuitenkin useita kuntia ja kunnat toimii eri tavalla, ja nämä tietomallit täytyy toimia niin kuin kaikkien 300 kunnan kannalta kuitenkin. Nyt kun tämä kaavatietomalli ja sitovan tontion tietomalli on nyt vahvistettu, niin mitä sä ajattelet, että tuleeko tulevina vuosina näihin sitten jotain muutoksia? Tuleeko tarvimaan muutoksia näihin? No varmaan mikään ei tule ikinä ensimmäisellä kierroksella valmiiksi, että näen itse, että heti kun näitä päästään käyttämään, ja meillä on kumppanitestaus käynnissä parhaillaan, ja toivotaan, että sieltä saadaan palautetta ja sen pohjalta voidaan sitten tarvittaessa tehdä muutoksia, että varmasti käytön kannalta huomataan jotain, esimerkiksi tietosisältöjä, joka halutaan vielä lisätä mukaan esimerkiksi. Onko tämän kumppanitestauksen lisäksi muita tapoja, miten näitä muutostarpeita voi tulla esille? No kyllä, kuka tahansa kunta, jo vaikka ei olisi kumppanitestauksessa mukanakaan, niin voi lähettää meille kysymyksiä ja kommentteja. Otetaan niitä huomioon kyllä sitten. Se on hyvä. No miten tämä alueiden käytön tietomallin kehitys jatkuu tästä eteenpäin? No tästä eteenpäin tehdään tosiaan kehitystyötä edelleen. Meillä on varmasti vielä niin kuin löydetään kehitettävää kaikkien näiden tietosisältöjen, mitä jo nyt ollaan tehty. Ja myöskin sitten mietitään tässä samalla, että mitä uusia tietoja varmastikin niin kuin nyt tänään kuullaan esimerkiksi tuosta kaavaselostuksesta ja osallistus- ja arviointisuunnitelman osalta, niin varmaan aletaan sitten miettimään, että missä vaiheessa otetaan niitä vastaan osana kaavatietomallia. Aivan, myös tämmöisenä tietomallimuotoisena, ei pelkästään sitten PDF-liitteenä. No, monelle saattaa nämä alueiden käyttötietomallit, se kaavatietomalli tuntua vähän vieraalta ja hankalalta, niin
Onko näistä olemassa mitään koulutusta esimerkiksi? Kyllä koulutuksia varmasti on paljon. Et nyt on tällä hetkellä esimerkiksi Aallossa käynnissä koulutus, jossa on kaavatietomallia ja tonttijakoa. Ja varmaan tulee vielä tulevaisuudessakin lisää, erityisesti niin kuin varmaan verkkokoulutuksia ja muuta. Eli niiden kautta pääsee sitten tutustumaan vähän tarkemmin. Niiden kautta pääsee tutustumaan varmastikin niin kuin aiheeseen tarkemmin ja kannattaa seurata meidän näitä avoimia infoja, niin pysyy kärryillä. Hyvä. Kiitos Seija tästä esittelystä ja keskustelusta. Kiitos. Ja tuossa äsken Seija viittasikin, että meillä on tulossa esitys kaavaselostuksen ja osallistumis- ja arviointisuunnitelman tietomallista, niin sen aika on nyt. Ja meillä on etänä Ilpo Tammi Upikusta tästä aiheesta. Kuuleeko Ilpo? Ilpo kuulee. Kuuleeko kansa livenä ja langoilla? Ainakin tänne studioon kuuluu. Ehkä langoillekin voi vaikka tuonne chattiin joku kuitata, että sinne varmasti myös kuuluu. Kiitos. Mennään Hyvin kuuluu. Hyvä. Mennään asiaan. Harmi, ettei tosiaan pystynyt olemaan livenä. Siellä oli firman pikkujoulut teille täällä Oulussa, niin nyt tämä on niin kuin straight out of Oulu esitys. Ja katsotaan myös, että esitys näkyy. Uskoakseni kyllä. Kyllä näkyy. Eli aiheena kaavaselostuksen ja osallistumis- ja arviointisuunnitelman, jatkossa viitanen tähän OASSina tietomallityö, joka paketoitiin tuossa viikko sitten. Hieman taustaa, mitä tältä työltä haettiin, no toki ihan sieltä niin kuin periaatetasolta, että YM:n hallinnonalan yhteentoimivuusperiaatteet ja tavoitteet siitä, että tieto rakenteellisessa muodossa ja yhteentoimivien määritelmien mukaisesti tallennetaan kansallisiin tietovarantoihin, niin siihen tämäkin työ pohjautuu. Ja tämä niin kuin säädäntönäkökulmasta ei ole tällainen pakollinen tieto jatkossa esimerkiksi ryhtijärjestelmää tietomallissa tietomallin muodossa tallentaa nämä varsinaiset kaavaselostus- ja OAS-tiedot, mutta niille kuitenkin haluttiin muodostaa sellaiset rakenteet, että ne pystyy sellaisessakin muodossa jatkossa esimerkiksi ryhtijärjestelmää tallentamaan ja toki suunnitteluohjelmistossa myös luomaan tavallaan rakenteellisessa muodossa. Niin kuin Seijäkin sanoi, että nykyään niin kuin PDF-liitteinä niitä sinne ryhtiin otetaan vastaan, mutta jatkossa tilanne voi olla erilainenkin. Mitä tässä työssä haettiin, oli ehdotus tästä kaavaselostuksen ja OASin loogisista tietomalleista yhteentoimivuusalustalle vietynä, eli osaksi tätä rakennetun ympäristön ydintietomallia. Ja looginen kuvaus ja siitä sitten tämmöinen niin kuin soveltamisprofiili. Ja toki tähänkin liittyy erilaisia koodistomäärityksiä, jotka myös sinne Y-alustalle on sitten viety. Ja työn aikana tunnistettiin tietysti, kun tämä liittyy siihen kaavatietomalliin, että onko siellä jotain, mitä jossain tulevaisuuden vaiheessa voisi vähän justeerata sille, että nämä paremmin pelittäisi yhteen. Tietysti mitään niin kuin radikaaleja muutoksia ei nyt kesken tämmöistä tietojärjestelmän aktiivisimpia kehitysvaiheita sinne tuotu, mutta vähän niin kuin visioita heitettiin, että miten sitä ehkä voi vähän siellä niin kuin säätää. Ja toki myös kytkökset niihin tietomalleihin. Ja niin kuin muissakin näissä malleissa on ollut nämä laatu-, elinkaari- ja validointisäännöt, että miten näitä sitten oikeasti sovelletaan ja käytetään. Ja samalla mietittiin näitä kaavoittajat ja kaavoituksen kanssa muuten tekemisissä olevat tietää nämä kaavaselostuksia ja OAS nykyisin koskevat erilaiset, ehkä hieman kirjavat ohjeistukset, erilaiset oppaat, joita on olemassa, niin miten niitä voitaisiin parantaa, harmonisoida, yhdenmukaistaa ja muutenkin jatkokehittää. Sitäkin tässä tarkasteltiin. Työtä ohjasi ympäristöministeriö ja Syke, ja sitten Varsinais-Suomen liitosta ja Suomen kuntaliitosta oli myös ohryssä edustusta. Asiantuntijakonsultteina tässä oltiin siis Ubiku Oy, erityisesti minä
hommaa vetämässä ja sitten Helenyksen Otso mallinnushommissa ja sitten kaavoituksesta kovaa asiantuntemusta meillä oli Partasen Jussi tässä mukana tekemässä. Mutta eihän me tätä niin kuin yksinään tuolla porukalla tehty, vaan tässä oli hyvin vahvaa vuorovaikutteista tekemistä tässä koko työn ajan. Useinhan näissä tietomallinnushankkeissa on ollut vähän sellaisia pistemäisiä työpajoja, joihin kutsutaan sitten vähän sellaisella avoimella kutsulla porukkaa, mutta tässä kokeiltiin tällaista projektiryhmätyöskentelyä, joka sitten oli vähän tällainen niin kuin pitkittäin koko sen hankkeen ajan, että oli useampia työpajoja, työkokouksia ja sitten kommentoitiin aineistoja myös niiden välillä. Noin 40 henkilön kokoonpano tässä oli, myös ministeriö Sykeä mukana, siellä oli paljon kuntia, maakuntien liittoja, myös ely-keskuksia, oli myös yksityispuolelta kaavakonsultteja, kuntaliiton edustusta ja myös akateemiselta puolelta edustusta. Ja myös avoimella ota kantaa kyselyllä näistä kysyttiin sitten niin kuin ihan julkisesti mielipiteitä ja toki näitä teemaryhmäesittelyitä näistäkin on pidetty. Työ oli keväästä syksyyn asti käynnissä ja pitkälti se niin kuin rakenne näkyy tässä, että ensin tutkittiin vähän niitä nykykäytänteitä ja säädäntöjä näihin selostuksia OSC:ihin liittyen, tehtiin käsitemallinnosta, sitten loogista tietomallinnosta ja näitä elinkaarilaatu- ja validointisääntöjen määrittelyä. Se oli tavallaan se niin kuin pihvi sitten tuossa hommassa. Mä lähetän tuosta vaan nopea otoksen siitä. Käytiin tosiaan kaikki kaavaselostuksiin ja osallistumis- ja arviointisuunnitelmiin liittyvät nykyiset lainsäädännölliset aspektit läpi, että mitä siellä on oikeasti säädetty niistä, millä sanamuodoilla siellä on säädetty niistä. Sitten käytiin ne nykyiset ohjeistukset ja oppaat läpi, mitä ne ohjeistaa, että niissä pitäisi olla. Ja sitten me myös lähti tarkastelemaan tätä niin kuin de facto käytänteitä, että miten niitä on oikeasti sovellettu sitten käytäntöön eri kaavatasoilla. Eli tämä työhän koski kaikkia kaavatasoja, AK, YK ja maakuntakaava tasoja, niin me otettiin semmoinen suht pätevä tilastollinen otanta siis voimassa olevien kaavojen OASseja ja selostuksia, lähdettiin analysoimaan niistä niin kuin ensin koneellisesti ja sitten lopulta niin kuin manuaalisesti kaikki otsikot läpi pläräten, että mitä ne elementit on, joita niissä asiakirjoissa on ja mikä on niiden vaikka esiintyvyys niin kuin käytännössä. Että jos vaikka jotain on asetuksessa sanottu, että pitäisi olla tämmöistä sisältöä, niin osuuko se yksi niin kuin käytäntöjen kannassa, että löytyykö ne sisällöt sieltä. Ja tämä toki oli yksi niin kuin monista lähtöaineistoista, joita me tuon projektiryhmän kanssa käytiin läpi ja mietittiin, että no, mitä on oikeastaan ne sisällöt, joita niissä tämmöisessä niin kuin yhteisessä ja yhteneväisessä tietomallissa niin kuin pitäisi löytyä, jos lähdetään tämmöistä tietomallimuotoista OAS-selostusasiaa edistämään. Niin hyvin paljon erilaisia lähtötietoja pureskeltiin. No, saatiinhan sieltä sitten tuloksia aikaiseksi ja sanotaan, että yksi keskeisiä löydöksiä ja kuitenkin sellainen asia, mistä projektiryhmäkin oli hyvin yksimielinen meiltä. Oli varmaan joitakin eriäviä näkemyksiä, mutta siis lähes täysin yksimielinen siitä, että on yksi ja sama ydintietomalli-kaava selostuksella ja OSC:lle, koska se osin tunnistettiin yhdeksi keskeiseksi ongelmaksi niissä, että niissä on hyvin paljon päällekkäisyyttä. Ja myös siinä, että miten niitä joutuu niin kuin päivittää sen kaavahankkeen elinkaaren aikana, niin siinä on myös hyvin paljon päällekkäistä työtä. Ja tästä lähdettiin ihan siitä hypoteesista eteenpäin sitten tekee sitä ydintietomallinnosta, että se on yksi ja sama malli, josta sitten voidaan tehdä erilaisia soveltamisprofiileita erilaisten sisältöjen muodostamisen tarkoituksiin. Eli tämä ydintietomalli on kuvattu osaksi tätä rakennetun ympäristön tietokomponenttikirjastoa, eli tätä RAK-kokonaisuutta, ja siitä on sitten laadittu tämmöinen kaavaselostuksen ja OASin soveltamisprofiili hieman tarkennetuin sisällöin ja säännöin. Ja tässä oikeastaan muodostui 3 koodistoa sitten: kaavahankkeen toiminnan laji, valmisteluaineiston osan laji ja kaavan vaikutuksen laji. Hyvin pitkälti nähtiin, että sekä OASeihin että selostuksiin liittyvät tämmöiset niin kaavahankkeen toiminnan
kuvauksen luokittelukoodit löytyy jo kaavatietomallin näistä käsittelytapahtuman laji sekä vuorovaikutustapahtuman lajikoodistoista, mutta sitten tunnistettiin sellaisia näistä niin kuin tavallaan kaavan, erityisesti ehkä kaavan niin kuin elinkaaren niin kuin alkuvaiheen tapahtumista ja tästä osallistamisesta sellaisia juttuja, joita niissä ei ollut määritelty, niin tunnistettiin tavallaan ne puuttuvat koodit. Paljon käytiin tässä työn aikana keskustelua siitä, että yhdistetäänkö ne jossain vaiheessa noihin kaavatietomallikoodistoihin. Kenties nyt ne on tavallaan tämmöisiä toisiaan niin kuin täydentäviä koodistoja, mutta nyt hyvin aktiivisen ryhtijärjestelmän esimerkiksi kehityksen aikana päätettiin, että ei nyt ainakaan lähdetä törkkäseen tuonne niin kuin voimassa oleviin koodistoihin niin tässä vaiheessa niitä vielä. Eli ne on tämmöisiä niin kuin täydentäviä koodistoja. Tuossa näkyy ydintietommallista otettua himmeleä, mutta sitä nyt ei varmaan mitään tekstejä näe, mutta jonkun verran siinä on kuitenkin sisältöä, ja sanottakoon kuitenkin, että se hyvin iso osa sitä pihviä on just se, että minkälaisia valmisteluaineistojen osia, vaikka selvityksiä, vaikutusten arviointeja siihen kokonaisuuteen liittyy, erilaisia suunnitteluvaihtoehtojen vertailutietoja ja myös niitä esimerkiksi sitten tästä niin osallistamispuolesta mielipiteitä, lausuntoja, muistutuksia, kannanottotyyppisiä, mitä kaikkea siihen on siihen kaavaprosessiin liittynyt. Tuossa on soveltamisprofiilista kuva, tuolla on sitten linkit myös olemassa, mutta hyvin samannäköinen, mutta täällä toki sitten löytyy tarkemmat tiedot siitä, että onko pakollista vaikka olla jokin dokumentti tai tieto siellä sitten mukana. Tälleen niin kuin sääntöperspektiivistä kaikki oli vähän sitä mieltä, että pidetään mahdollisimman yksinkertaisena tämä juttu, että säännöt samat kaikilla kaavatasoilla jotakuinkin, että tunnistettiin se, että on poikkeuksia eri kaavatasoilla, että jotain tietoa, mitä yleensä ei vaikka jossain selostuksessa esiinny, vaikka maakuntakaavatasolla tai asemakaavatasolla, niin sieltä löytyy kuitenkin aina poikkeuksia, että se joskus melkein siellä niin kuin esiintyy, niin sen takia tunnistettiin, että on hyvin pitkälti niin kuin kaikilla kaavatasoilla sitten yhtenäisiä ne säännöt, mitä siellä on lueteltu, ja erityisesti niin kuin koodistotasolla ei lähdetty viemään mitään sääntöjä sille, että tätä saa käyttää vain kaavatasolla X tai Y, vaan silleen niin kuin avoimen käytön periaattein. Ne. Kuitenkin projektiryhmäkin näki sillä, että jotkut sisällöt pitäisi olla pakollisia, ja todettiin, että se sitten niin kuin pitää tsekata tämän niin kuin uudistuvan lainsäädännön perusteella vielä, että mitä siellä niin kuin oikeasti edellytetään vaikka kaikilta kaavatasoilta, että sieltä löytyy vaikka vaikutusten arviointi jostain tietystä asioista. Ja tämä soveltamisprofiili, mikä tässä on laadittu, niin tälle luotujen sääntöjen fokuksessa sitten oikeastaan on se, mitä niin kuin nykylain ja asetuksen perusteella tiedettiin, että on siellä niin kuin esitetty, että selostuksessa ja OASissa on niin kuin pakko olla. Tai hyvin vahvasti muotoiltu, että näitä asioita pitäisi niin kuin kaavassa olla, niin on sitten merkitty siellä myös pakolliseksi. No, tässä pureuduttiin myös tähän niin kuin nykyisiin oppaisiin ja ohjeistukseen, että minkälaisia ne on. Ne oli jo lähtökohtaisesti herätti aika paljon intohimoja tässä työn projektiryhmässä esimerkiksi, koska kaikki oli aika tutuiksi tulleet uransa aikana niiden kaavaselostuksen ja OASien ohjeistusten oppaiden kanssa, ja niissä nähtiin paljon myös ongelmia, ehkä sekavuutta, myös hyvin paljon päällekkäisyyttä ja sellaista niin kuin epäselvyyttä siinä, miten ne, niin kuin, ne ohjeistukset oli strukturoitu, ja niissä aika kollektiivisesti nähtiin, että on hyvin paljon semmoista toisaalta yksinkertaistamisen varaa, selkiyttämisen varaa siinä, että mikä se niin kuin OASin ja selostuksen oikeasti se niin kuin ydinsanoma, mitä niissä nyt oikeasti pitää olla, ja simppeleitä käytännön esimerkkejä jne. No,
koska lainsäädäntö muuttuu, asetuksia muuttuu, ja toki tämä kaavoittamisen prosessi näin niin kuin kokonaismielessä on aika isossa muutoksessa, niin toki se johtaa myös siihen, että niitä oppaita kautta ohjeistuksia pitää niin kuin muuttaa tai kehittää. Ja se, mitä projektiryhmän kanssa tätä sparrailtiin ja mietittiin tätä asiaa, niin erityisesti kaivattiin ehkä sellaista jopa interaktiivisesta tai verkkopohjaista opasta, jossa on hyvät haettavuustoiminnallisuudet, että älykkäät haettavuustoiminnallisuudet, että mulla on tällainen keissi nyt käsillä, että mitä mun pitäisi tänne keksiä. Siellä taisi Ilpolla yhteys katketa esityksen loppusuoralla. Joo, ei kuulu Ilposta. Harmin paikka, mutta melkein kokonaan kyllä saatiin esitys ja tämä tietomalli-esittely tässä kuultua. Se kyseinen tietomalli löytyy tuolta yhteentuvuusalustalta helpoiten tietomallit.soin.fi osoitteeseen menemällä ja siellä hausta etsimällä sitten vaikka kaavaselostuksen sanalla, niin sieltä löytyy. Ja laitoin tuohon chattiin äsken myös suoraan linkin, että pääsee tutustumaan, että miltä tämä tietomalli näyttää. Pääskö Ilpo takaisin linjoille, kuuluuko? Ei ole. No mutta jos Ilpo pääsee myöhemmin, niin voidaan sitten jatkaa ehkä myöhemmin näiden pienen haastattelun muodossa, mutta jos siirrytään sillä välin eteenpäin, meillä seuraavana on yleisen alueen suunnitelman tietomalliesitys Anina Kukkola Sitovisestä, mutta hän valitettavasti viime hetkellä estyi tulemasta, mutta oli tehnyt meille valmiiksi esityksestä videon, niin katsotaan hänen esitys. Aha, no niin. Tekniset kepposet sen kun jatkuu. No niin. Mihin asti mä jäin? Mihin asti pätkäsi? Aika lopussa varmaan. Aika lopussa, mutta meillä vähän aikakin ehkä alkoi loppua, että jos... Hyvä. Jos siirrytään siihen ohjeistusten kehittämiseen. Joo. Hyvä. No se olikin viimeinen slaidi. Voidaan siirtyä keskustelun puolelle. No niin, jos mä kerkesin jo seuraavasti mainostaa, mutta kysytään sulta vielä pari kysymystä jatkoksi tästä äskeistä esityksestä, että meillä on varmaan linjoilla kaavoittajia tässä, niin miten sä ajattelet, että millä tavalla tämä kaavaselostuksen ja OASin tietomalli tulee näkymään jatkossa kaavoittajien työssä? Siinä no toisaalta varmasti se, että kiva se olisi jossain vaiheessa, että näitä alettaisiin soveltamaan vaikka kaavoitusohjelmistoissa ja silleen tässä benchmarkkailtiin myös esimerkiksi, mitä vaikka Helsingin kaupungilla on tehty omaa sovellusta kaavapinoa niiden kaava-asiakirjojen hallintaan, sitä niin kuin kokonaisuutta helpottamaan, niin tietysti toivoisin, että tämän tyyppisiä implementaatioita syntyisi, että oikeasti saisi hyvät ja rakenteellisesti yhtenäiset sapluunat näille vietyä. Ja toki sitten tuon ryhtijärjestelmän näkökulmasta varmaan jossain vaiheessa sen kehittämisen tiekarttaa tulisi myös mahdolliseksi sinne järjestelmään näitä tietoja viedä rakenteellisessa muodossa, niin sitäkin kautta se varmaan niin kuin jalkautuisi ja tulisi jollain tavalla kaavoittajien pöydälle. Anu kysyi, että kuuluuko muille. Onko ääniongelmia? Näyttää kuuluvan linjoillekin myös. No te teitte tässä vähän myös tämmöistä selvitysluontoista työtä tietomallin laatimisen ohjeessa, niin oliko siinä jotain asioita, joita te olisitte mieluummin paneutunut vieläkin syvällisemmin kuin mitä tässä työn aikana ehitte? Joo, tauluhan oli tässäkin rajallinen, aika tiukka kun tuo kesäkausikin oli tuossa välillä, niin tietysti tämä tarkastelu lähti hyvin paljon semmoisesta niin kuin teoreettisesta tarkastelusta, tai käytiin kuitenkin läpi niitä nykyisiä käytänteitä, mutta semmoista vaikka teknistä testausta
ei päästy tässä tekemään sille tietomallille ja niille koodistoille, että se olisi ollut hyvin kiinnostava niin kuin käytännössä kokeilla sen soveltamista, että oikein, miten mä muodostaisin nyt vaikka tämän kaavan jonkun OASin tietosisällön tietomallipohjaisesti, että mitä se voisi niin kuin näyttää. Et silleen kuitenkin tässä liikuttiin vielä ylemmällä abstraktion tasolla, että ei päästy sellaiseen ihan niin kuin hands-on kokeiluun tämän tietomallin ja koodiston osalta. Se olisi ollut hyvin kiinnostava kuitenkin. Mitä muita jatkoaskeleita sä näkisit, että tämän työn tiimoilta pitäisi tehdä vielä esimerkiksi ensi vuonna 2025? Tämän työn aikana me käytiin keskusteluita ja tämmöisiä vuoropuheluita tuon alueiden käyttölain uudistustyöryhmän kanssa, ja tämähän niin kuin synkronoitu aika vahvasti siihen asiaan sitten tämä sisältö, ja lakihan kaikilta tulee niin kuin ensi vuoden puolella sitten tuonne hyväksyttäväksi, niin toki pitää semmoinen niin kuin synkkaus sitten vielä tehdä, että mitkä ne on ihan ne lopulliset sanamuodot vaikka siellä niin kuin lainsäädännön puolella, heijastuuko se jossain määrin tuohon tietomalliin, mitä on tehty, ja se sitten aikanaan, kun tuonne ryhtikehityspuolen suuntaan tuo asia menee, niin siellähän sen sovittamista siihen tietojärjestelmässä käyttöön otettujen tietomallien koodistojen kanssa varmasti niin kuin tulee eteen, mutta en tiedä, se ei välttämättä ole vielä niin kuin ensi vuoden asia kuitenkaan, mutta se on niin kuin selkeä semmoinen niin kuin jatkofoorumi sitten. Hyvä. No kiitoksia Ilpo tästä esittelystä ja haastattelusta, kysymyksistä. Jatketaan me täällä ohjelmassa seuraavaksi eteenpäin. Kiitoksia. Ja nyt tosiaan se yleisen aluesuunnitelman tietomallin esittely videomuodossa Annina Kukkula-Sitovisesta meille kertoo sen. Kun tämä video käynnistyy, niin mukava olla täällä tänään teidän kaikkien kuulijoiden kanssa. Ja tänään kuullaan yleisen alueen suunnitelman tietomallista. Esittäydyn tässä lyhyesti heti alkuun. Olen Annina Kukkola Sitoviselta ja taustaltani maisema-arkkitehti, tällä hetkellä projektipäällikön roolissa myös asiantuntijana erilaisissa monialahankkeissa ja digihankkeissa. Vedän Sitovisen maisema-osaston digitiimiä ja meidän tiimi on esitellyt tässä oikealla. Alarivillä Olli Risku on ollut tässä meidän yleisen alueen suunnitelman tietomalliprojektitiimissä mukana. Esittelemme projektitiimiä laajemmin tuossa myöhemmin. Esityksen sisällöstä lyhyesti, niin meillä on oikeastaan 4 eri osaa tässä. Aluksi kerron hieman alkuun, että millainen tausta ja tavoite tällä meidän projektilla oli. Ja sitten työprosessista, jonka jälkeen katsotaan tietomallia yhteentoimivuusalustalla, miltä se siellä näyttääkään. Ja lopuksi käydään läpi työn aikana jatkotyöehdotuksina havaitut tehtävät, eli miten tästä eteenpäin. Yleisen alueen suunnitelman tietomallityö on jakautunut karkeasti 2 osaan. Tätä on tehty muutaman vuoden ajan. Esiselvitys valmistui vuonna 2022 ja toteutus tehtiin tämän vuoden aikana. Toteutuksessa oli myös mukana jatkoselvitystä. Ryhtihankkeessa on tämä yleisen alueen suunnitelman tietomalli tehty. Ja mikä yleisen alueen suunnitelma onkaan? Eli heti alkuun selvennetään, että se on hallinnollisen vaiheen katu- tai puistosuunnitelma tai muu yleisen alueen hallinnollinen suunnitelma. Varsinaiseen rakennussuunnitteluvaiheeseen tässä ei ole keskitytty, vaan nimenomaan tähän hallinnolliseen vaiheen suunnitteluun. Ja työn tavoitteesta lyhyesti, niin tässä on tavoitteena ollut saattaa katu- ja puistosuunnitelmien ja muiden yleisten alueiden suunnitelmien aineiston digitaaliseen muotoon koneluettaviksi tietomalleiksi. Ja tiedon rakenteet kuvataan loogisen tietomallin mukaisina tietokomponentteina. Tämä toteutus tehdään tosiaan yhteentoimivuusalustalle, ja tässä työssä on ollut verraten laajaa
vuorovaikutusta, 2 työpajaa järjestetty, ota kantaa kyselyjä. Meillä on monta ohjausryhmän kokousta tässä työn aikana. Ja tämän lisäksi tässä työssä laaditaan loppuraportti. Työn kulusta sen verran, että tosiaan tässä meidän työssä niin konsultin puolelta on projektipäällikkönä Taina Kuparinen, minä eli Annina Kukkola ja työparinen Olli Risku tässä asiantuntijoiden tekijöinä. Meillä Juha Liukas ja Jari Kainuvaara. Olet hyvin kokeneina tässä ohjaamassa ja tukemassa työn tekemisessä, varmistamassa laatua. Ja työn tosiaan jatkoa vuonna 2022 valmistuneelle esiselvitykselle ja tämän tietomallityön tilaaja yhteyshenkilöt ovat ympäristöministeriöltä Anssi Hänninen ja Taru Sihvonen. Ja meillä on ohjausryhmässä niin edustajia ympäristöministerin lisäksi niin Sykestä ja Kuntaliitosta, Vantaan kaupungilta ja Helsingin kaupungilta. Tässä selvitysvaiheessa tehtiin haastatteluja myös laajemmin eri kaupungissa ja kunnissa. Ja tässä työn lähtökohtana niin vielä mainittakoon, että niin kuin lain näkökulmasta ja juridinen katusuunnitelma ja puistosuunnitelma, muut yleistalon suunnitelmat tehdään kuin samojen periaatteiden mukaisesti, niin siksi tässä on tehty yhtä tietomallia, joka käsittää nämä yleiset alueet, niiden suunnitelmat. Työpajan osallistujia meillä oli tässä paljon, 42 eri henkilöä osallistuneet 2 työpajaan ja oli monet sama henkilö niin kuin osallistumassa useaan työpajasta tuohon otakantaan kyselyyn. Jota aikataulun tuvean tarkemmin tuossa seuraavaksi. Esitely tosiaan valmistui vuonna 2022 ja tuossa on linkki vielä esiselvitykseen. Työpajassa meillä oli vuorovaikutusalustana Miro-taulu. Tässä oikealla nähdään sitä kuvaa. Meillä oli paljon tukimateriaaleja. Vihreä käsite, kaavio ja josta sanastolistausta käytiin läpi. Vuoden 2024 käsittävä aikajana tässä kaaviokuvana. Tässä on nostettu tuonne aikajanan yläpuolelle työpaja 1 ja työpaja 2, nukkumatkin tässä syyskauden aikana ja ota kantaa kysely sitten marraskuussa. Valmis työ on sitten joulukuussa katsottavissa tosiaan tuo loppuraportti ja tietomalli valmiina. Ja semanttisen yhteentoimivuuden kokouksessa niin esitellään valmista työtä ja semanttisen yhteentoimivuuden teema ja alaryhmän kokouksissa ollaan käyty esittelemässä, pitämässä tietoiskoja infoja tästä työstä ja sen kulusta. Lähtötietoihin menen sen tarkemmin, mutta tässä yleisesti mainittakoon, että muutoksia tuon vuoden 2022 kevään jälkeen on ollut ja näitä muutoksia täällä on yhteentoimivuusalustalla ja sitten valmistuneita sanastoprojekteja, ohjeistoja, esimerkiksi Infra 2023 rakennusalan nimikkeistö julkaistiin tässä välillä. Ja sitten on mainittu myös Infra O ja RYTV-hankeohjelman rakennetun ympäristön nimikkeisten kehittäminen projekti. Siinä ei varsinaisesti tehty sisällön kehitystä, mutta tehtiin myös terminologista tarkastelua. Tulokset löytyvät Building Smartin sivuilta. Tietomalli yhteentoimivuusalustalla niin löytyy tosiaan tuolta tietomallit.suomi.fi kautta ja koodistot esimerkiksi hakusanalla YAS. Ja nämä koodistothan löytyy tuolta tietomallin tiedosta vasemmasta reunasta avautuu tämä tietopalkki, niin nuo linkitykset kautta löytyy kaikki koodistot. Tässä on 13 tietokomponenttia ja tämä tietomallin sisältö on jatkokehitetty vuonna 2022 valmistuneen esiselvityksen pohjalta tosiaan ja edelleen tässä ottaa rakennetun ympäristön tietokomponenttikirjaston tietokomponentit lähtökohtaisesti käytössä ja pohjalla tietomallia rakennettaessa ja kaavatietomalli sekä suunnittelukohteen osalta liikenne, vihreä yleisten alueiden niin sanotut LIVY-tiedot. Ja tässä hierarkiassa tietenkin oleellista on se, että tämä tietomalli huomioi yleisen alueen suunnitelman laatimisen prosessit mahdollisimman hyvin ja tiedot siirtyvät loogisesti tietomallin komponentista toiseen. Yhteensovitustyötä tehty kaavatietomallin kanssa ja sitä yhteensovitustyötä täytyy jatkaa edelleen.
joten jatkokehitystarpeita tämä kaavatietomallin yhteensovitusasia mukaan lukien niin on koottu tuohon hieman jäljemmässä. Tämä kaaviokuva sitten tässä yhteentoimivuusalustan tutussa muodossa, niin tosiaan tietokomponentit ja nämä attribuutit näkyvillä. Jos on tosiaan linkki alla ja sitten tämän kaaviokuvan vasemmalla puolella näkyy koodistot, niin tässä YAS-tunnus näkyy esimerkiksi tuolla koodistojen perässä. Käykää tutustumassa tosiaan aineistoon. Ja mistä tästä eteenpäin, niin täytyy tosiaan tätä testausvaihetta seuraavaksi tehdä. Tässä on kumppanitestaus, pilotointi, nopeat kokeilut mainittu. Tämä samantyyppistä on tehty kaavatietomallin työn yhteydessä ja se on todettu toimivaksi, niin tässä otetaan mallia tuosta kaavatietomallin työstä. Sitten tässä on otettu sanastotyön koordinointi, esiselvitysvaiheessa jo tunnistettu jatkotoimenpidetarve. Varsinainen sanastotyö tehdään siis erikseen sanastokeskuksen toimesta, mutta tässä meidän yleisen alueiden osalta niin on sanastoa kyllä koottu esiselvityksessä ja sitä hieman tässä jatkoselvityksessä täydennetty ja työpajassa. Sitten Infrabin päivitykset ja suoraan tähän työhön liittyvät ohjeet täytyy jatkossa kyllä huomioida, että esimerkiksi tämän hetken Infrabin pohjaa infrarakennusosa 2015 ja tosiaan tämä infrarakennusosa 2023 on nyt julkaistu, niin Infrabin nimikkeistö ei tällä hetkellä ajantasaa niin kuin siihen julkaisuun nähden. Tässä on nyt muita standardeja päivityksiä tulossa, niistä mainittu. Kuvassa on tässä työssä niin jatkojalostettu sanasto. On ikään kuin statuksia, että mitä löytyy yhteentoimivuusalustan sanastotyökalusta ja mitä ei vielä. Tässä on havainnollistettu tämä infrarakennusosa nimikkeistö 2023 asia ja niitä muutoksia verrattuna 2015 vuoden infrarakennusosa nimikkeistöön, niin siellä on paljon asioita muuttunut, niin nämä koodit ja nimikkeet kannattaa tosiaan päivittää myös tähän yleisen alueen suunnitelman tietomalliin, kun Infrabin päivitykset on saatu tehtyä. Kiitän tässä vaiheessa lämpimästi tästä esittelyosuudesta ja vastaan sitten näihin haastattelukysymyksiin seuraavaksi. Tässä on yhteistyötä alla, niin saa olla aina yhteydessä. Olkaa toki matalalla kynnyksellä ja mukava tehdä yhteistyötä ja kiitos kiinnostuksesta. Kiitos Aninalle, mutta toisin kuin hän tuossa mainitsi, niin hän ei vastaa nyt haastattelukysymyksiä, koska hän ei päässyt paikalle, että harmillisesti tämä osio on meiltä jäänyt sitten välistä, mutta voidaan sitten siirtyä saman tien eteenpäin. Tuossa Anina esityksessä viitattiinkin liikenneinfrastruktuurin sanastotyöhön, josta kuullaankin sopivasti sitten seuraavaksi, että mitä se tarkalleen ottaen tarkoittaa ja mitä se saatiin sitten lopputuloksena aikaisiksi. Ja tästä työstä meille kertoo Sanastokeskuksesta Katri Seppälä. Ja saadaan vielä mikrofoni näin, niin ole hyvä, Katri. No niin, nyt alkoi
kuva ainakin ruudulla jää näkyä ja ole hyvä. No niin, kuuluuko nyt ja näkyy? Pienen säädön jälkeen. Tosiaan kiitoksia mahdollisuudesta tulla esittelemään tätä liikenneinfrastruktuurin sanastoa. Sanastohan tehtiin ympäristöministeriön ja Väyläviraston yhteisprojektina, alkoi tuolla kevättalvella 2023 ja valmistui sitten reilun vuoden kuluttua kesäkuussa tänä vuonna. Ja Väyläviraston ja ympäristöministeriön edustajien lisäksi tässä oli mukana myös muita asiantuntijatahoja, Helsingin kaupunki, Keski-Suomen ELY, Maanmittauslaitos, Ramboll ja Sitovise. Ja varmaan tiedättekin, että sanasto on julkaistu tuolla sanastotyökalussa. Se vietiin sinne kesäkuussa luonnosversiona ja nyt sitten hyväksymiskäsittelyjen jälkeen se on vaihdettu statukseltaan voimassa olevaksi. Ja sanastossahan on 100 käsitettä ja niin kuin monissa näissä muissakin rakennetun ympäristön sanastoissa, niin termisuositukset ja käsitekuvaukset on annettu suomeksi ja vastineet sitten termeille ruotsiksi ja englanniksi. Tässä työryhmätyöskentelyssä oli mukana yhteensä 16 kohdealan asiantuntijaa ja osa heistä osallistui sitten useamman työryhmän työskentelyyn, kun tämä valmistelutyö ja viimeistelykin sitten oli jaettu 3 eri työryhmälle. Ja kun työryhmiä oli 3, niin myös terminologeja sanastokeskuksesta oli sitten 3, että kullekin työryhmälle oma terminologinsa. Ja tuossa näkyy nuo karkeat nimet näille työryhmille, alueet, liikenneväylät ja liikenteen suunnittelu. Ei ihan tarkkaan kuvaa sitä työnjakoa, mutta antaa jotain osviittaa siitä, että minkälaisiin kokonaisuuksiin nämä käsitteet oli jaettu sitä sanaston valmistelua varten. Ja kussakin työryhmässä pidettiin 6-7 tällaista valmistelutyöpajaa, jossa terminologin tekemien sanastoluonnosten pohjalta työryhmä käsitteli ja muokkasi sitten sanastotietoja eteenpäin. Ja kommenttikierroksen jälkeen sitten tarvittiin 3-4 kommenttien käsittelytyöpajaa, jotta ne saatiin kaikki käsiteltyä näissä asiantuntijaryhmissä. Ja kommenttikierroshan on tosiaan aina oleellinen osa näiden sanastojen valmistelua, koska silloin sitten saadaan kerättyä laajemminkin mielipiteitä alan asiantuntijoilta kuin mitä näihin työryhmiin on saatu koottua. Ja tässä projektissa käytettiin Ota kantaa-palvelua kommenttikierroksen toteutukseen ja se toteutui tuolla 23-24 vuosien vaihteessa. Kommentoijia oli yhteensä 12, mikä ei ehkä kuulosta kovin isolta, mutta sitten kun katsotaan yksittäisten kommenttien määrää, kun niitä oli lähemmäs 200 kappaletta, niin voitte päätellä, että siitä johtui se, että niitä kommenttien käsittelytyöpajojakin tarvittiin aika monta sitten näissä eri työryhmissä, jotta ne kaikki saatiin käsiteltyä, että kaikki saatu palaute otetaan tosiaan vakavasti ja käsitellään niissä työryhmissä niin, että saadaan sitten mahdollisimman moneen käyttöön sopiva ja harmonisoitu sanastokokonaisuus aikaan. Ja sen lisäksi, että näihin projekteihin yleensä sisältyy tämä kommenttikierros, niin näihin sisältyy myös sit tosiaan se hyväksymismenettely, että tyypillisesti on viety niin kuin tämänkin sanaston osalta niin sanasto jo luonnosvaiheessa sanastotyökaluun, jotta sitä voidaan hyödyntää sit mahdollisimman pikaisesti esimerkiksi tietomallien kehittämisessä, mutta myös tietysti ihan kaikessa mahdollisessa käytössä tietolähteenä. Tässä syksyn aikana meillä vielä sitten sen varsinaisen tai niin kuin ensimmäisen version valmistuttua oli tuolla Väylävirastossa 3 esittelyä Väyläviraston eri johtoryhmille ja lisäksi vielä sitten tällaiselle ELY-ohjausryhmälle. Ja Väylävirastossa tähän hyväksymismenettelyyn kuuluu sitten näiden esittelyjen lisäksi se, että
sen jälkeen sanastosta laaditaan sisäinen ohje, joka tallennetaan asianhallintaan ja toimintajärjestelmään. Ja näiden toimien tarkoituksena on tietysti se sitten, että sanasto olisi myös siellä sisäisesti mahdollisimman helposti löydettävissä ja kaikki tietäisi, että milloin sitä kannattaa käyttää. Ja ympäristöministeriössähän sitten tämä hyväksymismenettely puolestaan tapahtuu niin, että sanasto esitellään rakennetun ympäristön tiedon yhteentoimivuuden hallintamallin mukaisesti semanttisen yhteentoimivuuden teemaryhmälle ja sitten rakennetun ympäristön osaston johtoryhmälle ja ympäristöministeriön virkamiesjohtoryhmälle. Eli kaikki nämä vaiheet käydään sitten läpi, että saadaan lopulta aikaan se voimassa oleva sanasto. Ja kaikissa näissä vaiheissa on sitten vielä mahdollisuus varmistaa sitä, että todellakin ollaan niin kuin kaikki yksimielisiä siitä, että sanasto on sopiva kaikkien käyttöön. No tässä sanastossa oli jonkun verran mukana tällaisia aika ylätason liikenneinfrastruktuuriin liittyviä käsitteitä, ja koska meillä on aikaisemmin valmistunut tämä rakennetun ympäristön yläontologia, jota Ubiku teki, niin tarkasteltiin sit myös näiden sanaston käsitteiden yhteyksiä sinne yläontologiaan. Ja esimerkiksi tämä infrastruktuuri, liikennejärjestelmä ja väyläverkko oli sellaisia käsitteitä, jotka löytyy kyllä sieltä yläontologiasta, mutta koska yläontologian valmisteluvaiheessa kaikkia käsitteitä ei pystytty määrittelemään, niin näille ei vielä löytynyt sieltä yksiselitteisiä määritelmiä, ja sen takia sitten loppuraportissa ehdotettiinkin, että yläontologiaa täydennettäisiin näillä tässä hankkeessa muodostetuilla määritelmillä sitten näille käsitteille, että näiden sanastoprojektien kauttahan on tosiaan mahdollisuus sitten vähitellen täydentää myös sitä yläontologiaa toisaalta lisäämällä määritelmiä sellaisille käsitteille, jotka siellä on jo ennestään, tai sitten lisäämällä sinne uusia käsitteitä, jos tämmöisiä ylätason käsitteitä näissä sanastoprojekteissa käsitellään. Sitten yksi nosto näistä sanaston käsitteistä. Eli tällainen tyypillinen tilanne, että sanastossa pyritään tarkentamaan termien käyttöä. Ei ole välttämättä kyse siitä, etteikö ollenkaan olisi sanastoa valmisteltaessa tiedetty, että mikä käsitteen sisältö on, että ei ole aloitettu ihan alusta, mutta tässä sanastotyössä esimerkiksi tunnistettiin tilanne, että joukkoliikenne ja julkinen liikenne termejä, tai oikeastaan tuossa pitäisi olla julkinen henkilöliikenne, niin käytetään usein synonyymeinä, vaikka itse asiassa niin ei ole. Ja tämän takia sitten sanastotyössä pyrittiin määrittelemään nuo joukkoliikenne ja julkinen henkilöliikenne niin, että niistä määritelmistä kävisi ilmi se, että mikä se olennainen ero näiden käsitteiden välillä on. Ja joukkoliikenteellähän on olennaista se, että kyse on joukkoliikenteestä silloin, kun henkilöliikenteessä käytetään kulkuneuvoa, jolla voidaan kuljettaa vähintään 10 henkilöä. Et jos on pienemmästä kulkuneuvosta kyse, niin sitten ei ole kyse joukkoliikenteestä. Ja julkisen henkilöliikenteen osalta keskeistä taas on se, että käytetään sellaista kulkuneuvoa, joka periaatteessa on avoin niin kuin kaikkien käytölle, että kuka tahansa voi mennä sitten julkisen henkilöliikenteen kulkuneuvon kyytiin, kun maksaa siitä matkasta useimmiten kuitenkin. Et näillä keinoilla nyt sitten, ja näihin liittyy vielä sitten huomautuksia, jotka täydentää tätä määritelmää siellä sanastossa, niin pyritään siihen, että näitä käsitteitä pystyttäisiin jatkossa käyttämään entistäkin yhdenmukaisemmin, että vaikka tosiaan on niin, että usein joukkoliikenne on julkista liikennettä, niin aina näin ei ole, ja esimerkiksi puolustusvoimien miehistökuljetukset on sellaisia, että ne on joukkoliikennettä, mutta ne ei ole julkista henkilöliikennettä. Mutta tässäpä lyhyt esittely sanaston valmistelusta ja sisällöstä. Kiitoksia. Kiitos Katri. Sulla tulee yhteen meidän kysymykseen tarkentava kuva, eli tällä kertaa sinne
Ei Me ole tässä nyt mutta voin sitten sanallisesti Okei, no ehkä kertoa. voit Joo. siirtyä tänne viereen, niin täällä on mukavampi istuskella. Tosiaan kiitos esityksestä, ja tämänkin sanaston linkin laitoin tuohon Google Meetsin chattiin, mistä pääsee tutustumaan tarkemmin liikenneinfrastruktuurin sanastoon, tai sitten vaihtoehtoisesti sanastot.suomi.fi osoitteeseen ja sieltä hausta etsimällä liikenneinfrastruktuurin sanasta. Joo, kuten kerroit, niin tässä oli sekä YM:stä että Väylävirastosta yhteisesti tilaamassa tätä työtä, niin millä tavalla tämä poikkesi siitä, että yksi organisaatio tilaa, eli mitä hyviä puolia siinä oli, että oli 2 tilaajaa tällä kertaa? Joo, noin yleisesti ottaen niin kuin sanastotyöllä ei yleensä ole liikaa resursseja, niin tämä, että on 2 tilaajaa mukana projektissa, niin sehän mahdollistaa paremmin sitten se resurssoinnin, että se on ihan tosi tärkeä tekijä tässä. Mutta sitten on myös se, että alusta asti pystytään paremmin tunnistamaan niin kuin erilaiset näkökulmat, joita tilaajaorganisaatioilla voi olla, ja sitten harmonisoimaan tarpeen mukaan niitä käsitteitä, että saadaan semmoinen kaikille sopiva sanasto aikaan. Että tässähän liikenneinfrastruktuurin osalta niin voi todeta, että jo siellä Väyläviraston sisällä, kun on eri väylämuotoihin jakautunutta toimintaa ja asiantuntemusta, niin myös näiden väylämuotojen välillä on sitä harmonisointitarvetta, että sen takia tällainen yhteistyö on tärkeää. Kyllä. Tässä sanastossa oli joitakin käsitteitä, jotka eivät vielä ihan vakiintuneita lainsäädännön puolesta. Niin miten tämän tyyppisiä käsitteitä käsitellään sanastotyössä? Joo, meillähän olisi aina toiveena, että päästäisiin jo sinne lainvalmisteluun tukemaan tällä sanastotyöllä, että pystyttäisiin määrittelemään niitä käsitteitä, joita siellä lainvalmistelussa tarvitaan. Tässä meillä ei nyt ollut semmoista suoraa yhteyttä sinne lainvalmistelijoihin, mutta me tiedettiin kuitenkin projektin aikana, että Suomeen on tulossa säätelyä, joka koskee mikroliikkumista. Ja tämä mikroliikkuminen käsite otettiin sitten sanastoon mukaan ja sitä asiantuntijaryhmässä parhaamme mukaan sitten käsiteltiin ja todettiin, että tosiaan sellaista niin kuin vakiintunutta sisältöä sille käsitteelle ei vielä ollut, että oli monia niin kuin auktoriteettilähteitä tavallaan, mutta niillä oli vähän erilaisia painotuksia sen suhteen, että millä perusteella jokin katsotaan mikroliikkumiseksi, että siellä oli esimerkiksi tämän käytetyn kulkuvälineen keveys, että ne on yleensä kevyitä ja sitten aika usein ne on niin kuin vuokrattuja ja usein niillä liikutaan lyhyitä matkoja ja kaupunkiympäristössä, mutta nämä kaikki piirteet oli sellaisia, että ne oli vähän epätarkkoja, että no mikä se kevyt nyt on ja mikä on se lyhyt matka ja onko oikeasti tarpeen erotella sitä, että onko se kulkuväline vuokrattu vai onko se oma, että eikö se ole ihan sama asia, että sen liikkumisen kannalta sitten kuitenkin, että miten näitä käsitepiirteitä pitäisi sitten siihen määritelmään nostaa ja siinä päädyttiinkin sitten sellaiseen ratkaisuun, että mitään näistä äsken mainitsemistani käsitepiirteistä ei otettu määritelmään, vaan työryhmän asiantuntijat ajatteli, että on tärkeää nostaa siihen määritelmään se, että miten mikroliikkumista säädellään ja se määritelmä perustuukin nyt siihen, että minkälaisia sääntöjä mikroliikkumisessa pitää noudattaa, eli jalankulun ja pyöräilyn sääntöjä noudatetaan sitten myös näillä, lähinnä nyt niillä potkulaudoilla liikuttaessa. Mielenkiintoinen käsite kaikkinensa. No, tällä tavalla terminologin näkökulmasta, niin mitä sanoisit, että minkä takia liikenneinfrastruktuurin käsitteistä on tärkeää tehdä sanastotyötä? No, tämä on tyypillinen ala, just niin kuin voi päätellä tästä niin kuin tilaajaporukastakin, että tarvitaan niin kuin yhteistyötä eri hallinnonalojen välillä. Niin sen takia on niin kuin erityisen tärkeää tehdä sitä sanastotyötä. Sitten pystytään niin kuin paremmin tukemaan tiedonvaihtoa ja muuta yhteistyötä, kun sanasto on laadittu. Minkälaisissa tilanteissa sitten yksittäisen asiantuntijan, oli minkä alan asiantuntija tahansa, niin kannattaa kaivaa esille tämä nimenomaan liikenneinfran sanasto? No ehkä siinäkin just se yhteistyö korostuu, että toki me tiedetään kyllä että saman alan asiantuntijatkaan ei välttämättä lähtökohtaisesti ole aina ihan samaa mieltä niiden käsitteiden sisällöstä, että sen takiahan sanastotyötä tehdään,
mutta sitten just eri väylämuotojen tai eri organisaatioiden välisessä yhteistyössä, niin sen sanaston merkitys korostuu. Ja nyt kun nämä sanastot julkaistaan siellä sanastotyökalussa, niin sehän antaa kaikille mahdollisuuden milloin tahansa käydä sitten tarkistamassa, että käytänkö tätä käsitettä tai termiä samassa merkityksessä, kun muut on niin kuin ottanut sen käyttöön sen sanaston myötä, tai niin kuin, että mihin lopputulokseen sanastotyöryhmä on sanastoa tehdessään päätynyt. Ja kun käy sen pienen tarkistuksen tekemässä, niin välttyy siltä, että ei tee päällekkäistä työtä, että pystyy ottamaan mahdollisesti sieltä jo niitä tietoja käyttöönsä sieltä valmiista sanastosta. Ja sitten toisaalta, jos tekee sellaista sanastotyötä itse, joka laajentaa vaikka tätä liikenneinfrastruktuurin sanastoa, niin pystyy sitten suhteuttamaan ne omat määritelmät siihen, mitä on jo aikaisemmin tehty, että ei synny ristiriitoja sitten näiden käsitteiden välisiin yhteyksiin. Kyllä, ja siinä sanastot.suomi.fi osoitteessa, niin siellä ei tarvitse tietää sanaston nimeä välttämättä. Ei. Vaikka ihan käsitteellä, mikä helpottaa tätä etsimistä. Joo. No hyvä, kiitos tästä keskustelusta ja esittelystä. Kiitoksia. Meillä tosiaan sen alun viivästyksen vuoksi aikataulu pikkasen meni yli puolesta, mutta ei anneta sen nyt häiritä. Kiitos kaikille esittäjille, ja tämä linkki tähän lähetykseen laitetaan tuonne meidän verkkosivuille jälkikäteen katsottavaksi myös, eli ym.fi kautta yhteentoivuus, ja sieltä pääsee sitten katsomaan ehkä selaamaan esityksiä taaksepäin, jos sitten halusi vielä palata johonkin asiaan. Tämän päivän esitykset oli tosiaan tässä, mutta ennen kuin lopetellaan, niin katsotaan vielä lyhyesti sitä, että miltä ensi vuosi näyttää meidän Ryhti-hankkeen tiedon yhteentoimivuustyön osalta, ja siinä ruudussa näkyykin vähän nyt listaa. Sanastotyöstä, kun juuri puhuttiin, niin meillä jatkuu ensi vuoden loppuun asti rakennetun ympäristön sanastotyö. Tullaan määrittelemään paljon esimerkiksi rakennuksiin tai rakentamiseen ylipäätään, alueiden käyttöön, kaavoitukseen ja asumiseen, kulttuuriympäristön suojeluun liittyviä käsitteitä tässä työssä. Parisen 100 uutta käsitettä saadaan sitten määriteltyä. Ja myös tämä äsken esitelty liikenneinfrastruktuurin sanastotyö tulee jatkumaan ensi vuonna uusilla muutamalla 10 käsitemääritelmällä tähän liittyen. Ja tuossa ihan alussa, kun käytiin läpi tätä kokonaisarkkitehtuuri-teemaryhmää, niin myös siihen liittyen jatketaan tätä kovaa työtä ensi vuoden aikana. Yksi meidän teemaryhmistä on nimeltään vakioinnin teemaryhmä, ja tämän ryhmän tueksi tehdään rakennetun ympäristön standardisoinnin kehittämistä vuoteen 2035. 10-luvun lopussa oli RASTI-projektiin meillä tehty työ, jossa tehtiin visiota tästä standardisoinnin kehittämisestä, niin tätä työtä jatketaan nyt sitten tässä työssä vuoteen 2035 asti. RASTI 2 lempinimellä kulkee tämä työ. Tässä ollaan 5 vuotta tehty näitä erilaisia tietomalleja tuonne yhteentoimivuusalustalle, ja on paljon harmonisoinnin tarvetta, eli nyt kun sanastotyö on edennyt, saataisiin sitten vaikkapa näitä rakennuksen määritelmiä sitten kaikissa tietomalleissa käytettyä samoja, niin tätä tulee ensi vuonna jatkamaan, tätä harmonisointityötä. Se on pitkäkestoista ja ehkä vähän hidastakin, mutta se täytyy tehdä. Ja tämmöisten yksittäisten tietomallien tekeminen meillä tulee hieman hidastumaan ensi vuoden puolella, ja sen sijaan keskitytään nyt sitten näiden olemassa tehtyjen tulosten käyttöönottoon, eli tähänkin tehdään tämmöinen oma käyttöönotto, tai työn tulokset käyttöön nimellä kulkeva projekti. Edistetään sitten kaikin voimista, että saataisiin näitä hyviä määrityksiä sitten kira-alalle käyttöön. Ja rakennukseen liittyviä koodistoja tullaan vielä jatkamaan. Siellä on huomattu vähän kehitystarvetta esimerkiksi rakennelman käyttötarkoituskoodistossa, niin tätäkin sitten vielä jatketaan. Ja myös sitten osaltaan näitä jo tehtyjä tietomalleja tullaan vahvistamaan. Rakentamisen lupapäätösen tietomalli nyt on yksi näistä meidän keskeisistä malleista, eli ryhtijärjestelmän rakennustietovaranto on määritelty rakennettu tämän määrittelyn pohjalta, niin tämä tullaan tuossa alkuvuodesta vielä vahvistamaan, ja myös aiemmin Seija Longan esittelemä alueiden käytön rajoitusten tietomalli niin ikään tullaan vielä vahvistamaan. Eli tämän tyyppisiä töitä ensi vuonna tulossa yhteentoimivuustyössä. Työt jatkuu siis vielä kovalla vauhdilla ensi vuoden loppuun asti. Ja nämä YM:n järjestämät infot, YM:n ja Syken järjestämät infot jatkuu ensi viikolla. 12. päivä torstaina on rakennetun ympäristön digipäivä. Sinne kannattaa tulla kuulolle, sillä on paljon mielenkiintoisia esityksiä rakennetun ympäristön digitalisaation aiheista. Siitä löytyy ilmoittautuminen tuolta
osoitteesta ryhti.syke.fi/digipäivä. ryhti.syke.fi/digipäivä. Sieltä pääsee ilmoittautumaan mukaan. Se on semmoinen koko päivän pituinen seminaari. Mutta kiitos sinulle, että seurasit tätä meidän yhteentoimisinfoa tänään, ja ei muuta nyt tässä kohtaa kuin hyvää huomista itsenäisyyspäivää ja hyvää loppuvuotta. Kiitos ja hei.